Jos sulla nyt on se Uusi testamentti tai Raamattu, niin nyt me tarvittaisiin se apostolien teot 12. Kui sul nüüd on see piibel, siis võta see lahti ja meil on vaja üles otsida apostlite teod 12. Te ymmärrätte se, mikä mä äsken kuvasin, niin se ei ole ihan Raamatussa kirjaimellisesti näin sanottu. Te saatte aru, et see, mida ma kirjeldasin, see ei ole piiblis niimoodi sõna-sõnalt nüüd öeldud. Mutta se on sen mukainen ajatus, koska nyt tässä kerrotaan 12.25. Aga see on natuke taustainfoks ja nüüd öeldakse 12.25 salm. Että nyt pääsi Johannes Markus 2 ison pojan matkaan. Et nüüd sai Johannes Markus siis 2 suure mehega minna kaasa teekonnale. Barnabas ja Saul eli Paavali oli lähdössä. Barnabas ja Saul olid minekul. Ja lähti eteenpäin ja otti tämän nuoren pojan mukaan. Olid rändamas oma teed ja võtsid selle noore mehe kaasa. Ja 13.5 kerrotaan, että Johannes oli edelleen heidän apulaisenaan. Ja 13 ja 5, peatükk 13 salm 5 ütleb, neil oli ka Johannes abiliseks. Mä olen nähnyt Suomessa, kun Lehtisen Kalevi, meidän vanha evankelista, kun me koulutettiin miestä eteenpäin. Ma olen näinud, kui meil Soomes suur evangelist Kalevi Lehtinen ja koolitati meest minema edasi. Hänellä oli auton kuljettaja nuori pappi. Siis oli autojuhiks noor pastor tal. Ja tapas Lehtisen Kalevi muutaman minuutin aina vaan joka päivä. Ja ta kohtas Kalevi Lehtineni siis iga päev, alati mõni minut. Ja pikkuhiljaa hän sai enemmän ja lopulta hänestä tuli Jumalan valtakunnan työntekijä. Ja iga korraga ta sai aina rohkem ja lõpuks temast tuli Jumala riigi töötegija. Ei se yksinään siihen vaikuttanut, mutta se oli tämmöinen pilkahdus, että saada olla isojen poikien matkassa. See ei olnud nüüd, ütleme nii, et ainuke mõjutus, aga see oli kindlasti mõjutus, et sai olla suurte meestega koos teekonnal. Sitä en tiedä, mitä Johannes Markus haaveili. Me ei tea, mida Johannes Markus, millest ta unistas, mida ta lootis. Ja en tiedä sitäkään, mitä tapahtui. Ja me ei tea ka seda, mis seal juhtus. Mutta 13.13 kertoo, että Johannes Markus lähti pois. Aga me teame seda, peatükk 13 ja salm 13 ütleb, et seal Johannes lahkus neist ja pöördus tagasi Jeruusalemma. Ta saadeti tagasi. Menikö hän takaisin äidin luokse? Kas ta läks tagasi oma ema juurde? Söikö hän jotakin, mitä ei olisi pitänyt syödä? Kas ta sõi midagi, mida ta poleks tohtinud Tekikö süüa? hän jotakin muuta luvatonta? Kas tegi midagi muud, mis oli lubamatu? Tuliko vaan väsymys? Võib-olla lihtsalt väsis. Ei me tiedetä. Me ei tea. Mutta pois lähti. Aga minema ta läks. Ja siihenkö jo loppui sitten Johannes Markuksen tarina. Ja kas siia nüüd lõpebki Johannes Markuse lugu? Pidetään tämä nyt muistissa. Hoiame seda nüüd meeles. Barnabas ja Paavali jatko omaa tilannetta eteenpäin, omaa työtään. Barnabas ja Paulus jätkasid oma tööd ja läksid edasi. Ja sitten tuli kerran sellainen tilanne, että he oli raportoimassa johtajien luona tätä tilannetta, mikä on lähetystyössä menossa. Ja siis oli see olukord, kus nad pidid raporteerima oma juhtidele, siis mis parasjagu missionitöös toimumas on. Ja silloin Paavali sai uuden näyn, että lähdetään veljet liikkeelle, lähdetään julistamaan evankeliumia eteenpäin. Ja siis Paulus sai justkui nägemuse, et lähme vennad edasi ja lähme kuulutame evangeeliumi edasi. He oli Barnabaan kanssa työtovereita. Nad olid Barnabasega töökaaslased. Ja Barnabas ehdotti, että joo, lähdetään vaan Paavali, loistava idea, otetaan se nuori sälli Johannes Markus mukaan. Ja Barnabas ütles, et jah, lähme Paulus, kindlasti lähme edasi ja võtame selle noore kuti endaga kaasa. Paavali sanoi, että sitä kaveria ei mukaan oteta. Aga Paulus selle peale ütleb, et seda meest me küll kaasa ei võta. En tiedä, mitä on tapahtunut. Me ei tea, mis on juhtunud. Mutta tuli riita Paavalin ja Barnabaan välille. Tämä on apostolien 15.37. Aga kusagilt tuli tüli Barnabase ja Pauluse vahele. See on apostlite teod 15. Barnabas halusi ottaa mukaan myös Johanneksen, jota kutsuttiin Markukseksi.
Apostlite teod 15:37 ja 38. ja 38. Mutta Paavali ei hyväksynyt häntä matkatoveriksi. Barnabas andis nõu võtta kaasa ka Johannes, keda kutsutakse Markuseks, aga Paulus pidas õigeks mitte võtta enesega kaasa teda, Koska hän oli luopunut heistä eikä lähtenyt siellä Pamfyliassa mukaan. kes neist Pamfylias oli lahkunud ega olnud nendega koos tööle läinud. No mitä tästä nyt sitten? Mikä tämmöinen tarina on tässä? Mida siit võib nüüd järeldada, mis siin loos toimub? Mutta se järkytti sen hetken tilannetta niin paljon, että Paavali ja Barnabas eros toisistansa, lähti eri suuntiin. Aga see mõjutas nüüd tollel ajal seda olukorda nii palju, et Paulus ja Barnabas isegi läksid laiali ja nende tee viis eri suundadesse. Ja syynä oli Johannes Markus, tämä sälli. Ja selleks põhjuseks oli see kutt, Johannes Markus. Se oli tämä Barnaban serkku. Tema oli selle Barnabase siis tädipoeg, no sugulane. Paavali lähti Siilaksen kanssa ja Barnabas lähti Johannes Markuksen kanssa. Paulus läks koos Siilasega ja Barnabas läks Johannes Markusega. Ja sitten me nähdään tämä jatkotarina sen apostolien teot 12 viitteissä. Ja siis me näeme seda jätkuvat lugu, mis sellest saab. Me leiame selle apostlite teod 12:12 viidetes. Oikeasti Barnabasta ei puhuta juuri mitään enää tämän jälkeen. Hän häviää kartalta. Ja Barnabasest millegipärast enam üldse ei räägita edaspidi. Tema on justkui kaardilt kadunud. Mutta Johannes Markuksen elämää pystytään seuraamaan. Aga Johannes Markuse elu me saame veel jälgida. Kolossalaiskirja 40, jos te löydätte ne viitteet siitä. Kiri kolosslastele, mikä se oli 40? 40, joo. Kiri kolosslastele peatükk 4 ja salm 10. Siellä mainitaan Johannes Markus, josta olette ohjeet saaneet. Josta olette ohjeet saaneet. Siin mainitakse ja Markus, Barnabase õepoeg, kelle kohta te olette juba käsu saanud. Ei me tiedetä, mitä se on tämä kaveri oikein tehnyt. Me isegi ei tea, mida see mees nüüd siis õieti tegi. Sitten myöhemmin Paavali sanoi, että hänestä Johannes Markuksesta voisi olla, joka olisi mulle hyödyllinen. Ja siis veel hiljem Paulus ütleb, et Johannes Markusta võiks olla mulle kasulik. Ja seuraavassa hän sanoi jo, että Johannes Markus työtoverini. Ja siis edaspidi Paulus lausa kasutab, et Johannes Markus, kes on minu töökaaslane. Ja sitten Pietari sanoi hänestä rakas poikani Johannes Markus. Ja siis Peetrus kasutab tema kohta mu armas poeg Johannes Markus. Eli se, että Johannes Markus jostakin syystä juoksi päin seinää, emme tiedä mitä hän teki. Nimelt siis see, et Johannes Markus ühel hetkel jooksis justkui peaga vastu seina, tegi midagi, me ei tea isegi mida. Hänet saatiin takaisin vahvuuteen kuitenkin. Siis teda saadi uuesti tagasi sellele tööle nagu kinnitatud. Ja tämä on nyt se, mitä mä haluan teille sanoa. Ja see on nüüd see, mida ma ka teile tahan täna öelda. Koska hänellä oli niitä ihmisiä, jotka pysy hänen vierellä, vaikka tehtiin väärin. Sest Johannes Markusel oli neid inimesi, kes seisid tema kõrval hoolimata sellest, kui ta käitus ka valesti. Ja Barnabas oli yksi näistä. Ja Barnabas oli üks neist. Hänen nimensäkin merkitsee rohkaisija. Tema nimi isegi tähendab julgustaja. Hän pysytteli Johannes Markuksen lähellä ja vierellä. Tema siis jäi sinna kaasa, jäi sinna tema lähedale. Ja toinen Johannes Markuksen tämmöinen valmentaja taikka vierellä pysyjä oli Pietari. Ja teine Johannes Markuse siis toetaja või kes tema kõrvalt ei lahkunud, oli siis Peetrus. Ja nyt nämä raamatun tutkijat ohi tämän meidän raamatun, mitä on muualta saatu selville. Ja nüüd siis need piibli uurijad, kes selgitavad justkui igalt poolt mujalt ka hangitud nii-öelda teadmiste kaudu, kertovat, että Johannes Markus oli Pietarin tulkki Roomassa. Nad räägivad, et Johannes Markus oli Peetruse tõlk, kui Peetrus oli Roomas. Ja sitten se salaisuus. Ja nüüd see saladus. Johannes Markus kirjoitti Markuksen evankeliumin Pietarin avustuksella. Johannes Markus oli see, kes kirjutas Markuse evankeeliumi Peetruse abiga. Eli tämä kaveri, joka lähti pois lähetyskentältä syystä tai toisesta. Nimelt see mees, kes ühel hetkel siis lihtsalt läks tagasi sealt missioni põllult koju. Hän ei mennytkään hukkaan. Ta ei hukkunud. Vaan häntä pystyttiin auttamaan ja tukemaan niin, että hän jopa pääsi kirjoittamaan tätä
evankeliumia Jeesuksesta. vaid teda suudeti sel viisil aidata ja toetada, et ta juba kirjutas isegi ühe evangeeliumitest, Ja mida kun me te loeme. luette Markuksen evankeliumia, Ja kui te loete Markuse evangeeliumit, muistakaa, että tämä poika on ollut sen takana. siis pidage meeles, et see poiss, kellest me just siin rääkisime, on kogu selle evangeeliumi taga. Totta kai hän vähän vanhempana sen kirjoitti, mutta tämä Johannes Markus, joka ei kestänyt Paavalin ja Barnaban matkassa. Loomulikult natuke vanemana ta seda kirjutas, aga see sama poiss, kes ei suutnud vastu pidada või olla koos siis Pauluse ja Barnabasega seal teekonnal. Myöhemmin Johannes Markus toimi Egyptissä, Hiljem on teada, et Johannes Markus toimib Egiptuses, perusti seurakunnan Aleksandriaan rajas siis koguduse Aleksandriasse ja kuoli marttyyrikuoleman siellä. ja suri seal ka märtrina. Tämä meidän nuori sankarimme. See on siis meie noor sangar. Miksi mä sanon tämän? Miks ma räägin seda? Sen tähden, koska nyt Jumalan valtakunnassa on juuri tästä myöskin kysymys. Sellepärast, et Jumala riigis on tihtipeale ka selles just küsimus. Missä on meidän elämän Johannes Markukset, tytöt tai pojat? Kus on meie elus need Johannes Markuse sugused tüdrukud ja poisid? No ne voi olla meidän vanhojen setien ja tätien mielestä vähän erilaisia nuoria. Meie suguste vanade, onude ja tädide meelest nad võivad olla natuke liiga võib-olla erilised. Siellä voi olla kettinkiä ja korvakorva ja kaikenlaista helyä roikkua siellä ja täällä. Võib-olla on igasugused asjad kõrvas rippumas ja kaelas Ja rippumas. meidän mielestä hän on aina väärässä paikassa. Ja meie meelest nad on alati vales kohas. Ja kuuntelee ihan vääriä lauluja. Ja alati kuulavad väga valesi laule. Ja on muutenkin vähän villejä. Ja on muidu ka liiga metsikud. Ei niistä mitään tule. Neist kindlasti ei saa midagi head. Ilman meitä ei tulekaan. Ja ilma meieta ei saagi midagi head. Vaan nyt on kysymys siitä, että voimmeko me ikään kuin hiukan vanhempina ihmisinä pysytellä näiden nuorten ihmisten matkassa. Ja nüüd on küsimus selles, et kas meie vähe vanemate inimestena võiksime püsida ja olla ikkagi kaasas nende noorte inimeste eludes ja Voimmeko teekonnal. me rukoilla tämän nuoremman sukupolven puolesta? Kas me võiks äkki palvetada selle noorema sugupõlve eest? Voimmeko pikkuhiljaa neuvoa heille? Kas võiksime tasa hilja anda neile ka nõu? Et kuule Johannes Markus, ei meillä oikeasti ole muuta kuin Jumalan sana. Et kuule Johannes Markus, et meil tegelikult ei olegi midagi muud kui Jumala sõna. Ja me tarvitaan tätä seurakuntaa sen tähden, että me yhdessä teemme näitä asioita. Ja me vajame seda kogudust seepärast, et ühes koos teha asju. Me saatamme voida antaa nuoremmalle seurakunnallinen neuvon, että on vähän välillä hiljaa. Või võime anda nooremale kogudusele ka nõu, et ole vahepeal vähemalt vait. Opettele kuuntelemaan enemmän kuin puhumaan. Õpi võib-olla rohkem ka kuulamist kui ainult rääkimist. Ja sitten me voidaan joskus tehdä sillä tavalla, että tule mun mukaan, lähdetään yhdessä. Ja mõnikord võiks ka teha nii, et öelda, tule minuga kaasa, lähme koos. Ja tällä tavalla me voimme esimerkin kautta antaa neuvoja näille nuoremmille ihmisille. Ja sel viisil me võime oma eeskuju kaudu anda nõu nendele noortele inimestele. Ja siitä varsinaisesti tämä illan tämä otsikkoajatus siitä, että huomista varten löytää sijansa. Ja sellest justkui see põhimõte, mis puudutab tervest tänast õhtut, et tuleviku jaoks. Koko Jumalan seurakunta ei ole olemassa vain tätä päivää varten, Kogu Jumala kogudus ei ole olemas ainult tänase päeva jaoks, vaan Jumalan seurakunnassa meidän täytyy aina opetella katselemaan kauemmaksi. vaid Jumala koguduses me peame alati õppima vaatama kaugemale. Ja koska meidän voimana ja viisautena on pyhä henki, Ja kuna meie jõud ja tugevus ja tarkus on püha vaim, me pystymme ymmärtämään ja näkemään, mitä ehkä tarvitaan siellä kulman takana. me suudame ehk näha ja mõista, mida on vaja seal nurga taga. Me vanhemmat ihmiset emme pääse sinne. Meie vanemad inimesed võib-olla ei jõua sinnani. Me mennään tonne, Me läheme hoopis sinna poole. ehkä ensin tonne. Võib-olla kõigepealt juba hoopis sinna. Mutta tämä nuori kansa menee
sinne tulevaisuuteen. aga see noor rahvas läheb sinna tulevikku. Ja Jumalan seurakunnan tehtävä on varustaa tämä nuori kansa sille matkalle. Ja Jumala koguduse ülesanne on varustada neid noori selle teekonna jaoks. Me saatamme lähettää heitä kotiin aina välillä meidän tehtävistä. Me võime neid vahel saata tagasi koju oma ülesannete Ei ne juurest. jaksanut meidän kanssa. Nad ei jaksanud meiega koos sammu pidada. Ei ne kestänyt kunnon opetusta. Nad ei talunud korralikku õpetust. Me saatamme hermostua heihin. Me võib-olla oleme pahased nende peale. Ja jos niin käy, Ja kui nii juhtub, sen saa anteeksi. siis selle saab ka andeks. Mutta älkää polttako siltoja. Aga ärge põletage neid sildasid. Aina tarvitaan joku Barnabas, aina tarvitaan joku Pietari pysymään nuoren kansan takana ja vierellä. Alati on vaja kedagi Barnabast, alati on vaja kedagi Peetrust, kes seisaks nende noorte kõrval ja nende taga. Jaetaan sille nuorelle kansalle, mitä me olemme Jeesuksesta oppineet. Jagame sellele noorele põlvkonnale seda, mida meie oleme Jeesusest õppinud. Mitä me tehdään silloin, kun meillä on pelkoa? Mida me teeme siis, kui me kardame? Mitä me tehdään silloin, kun meitä vainotaan? Mida me teeme siis, kui meid kiusatakse taga? Mitä me tehdään silloin, kun meitä kielletään? Mida me teeme siis, kui meid keelatakse? Mitä me tehdään silloin, kun me emme saa tulla yhteen? Mida me teeme siis, kui me ei tohi kokku tulla? Te virolaiset tiedätte myöskin sen. Te eestlased teate ka seda. Ei tämä ole teille outo. See ei ole teile tundmatu. Opetetaan meidän nuori kansa myöskin tässä kohdassa käymään tätä sotaa ja taistelua. Õpetame oma noort sugupõlve ka nendes küsimustes vastu pidama ja pidama seda võitlust. Ja vanhemman sukupolven tehtävä lähettää tämä nuori sukupolvi eteenpäin. Ja vanema sugupõlve ülesandeks on saata need nooremad edasi. Huutaa ja rukoilla heidän takanaan. Hüüda ja palvetada nende taga. Ja pyytää sitä, Herra, ymmärrät, hän saa heitä, vaikka me emme ymmärrä. Ja palvetada, et issand, sina saad nemad, sina saad nendest aru, isegi kui meie ei saa. Ja lähetetään heidät sinne, mihin me emme itse pääse. Ja saadame nemad sinna, kuhu meie ise võib-olla ei jõua. Tästä antaa meille esimerkin tämä Johannes Markuksen elämän kerta. Ja sellise eeskuju annab meile Johannes Markuse eluloo kirjeldus. Eli Raamattu on tässäkin kohtaa ihmeellinen. Piibel on ka nendes küsimustes lausa imeline. Me emme samaan tilanteeseen enää pääse, missä Johannes Markus eli ja oli. Me ei saa minna enam samasse situatsiooni ja päeva, kus Johannes Markus elas. Mutta me voimme oppia se saman periaatteen. Aga me võime selle põhimõtte õppida. Et kun me uskollisesti pysymme nuoren kansan vierellä, Kui me ustavalt seisame selle noore põlvkonna kõrval, me emme menetä heitä kaikkia. me ei kaota neid kõiki. Ja jokainen, joka me pystytään säilyttämään matkassa, on meille voitto. Ja igaüks, keda me suudame selles võitluses siis säilitada, on meie jaoks suur võit. Eli nyt on enemmän tai vähemmän kysymys siitä, että miten me vaihdamme se viesti kapulan vanhemman ja nuoremman sukupolven välillä. Nüüd on siis rohkem või vähem küsimus selles, kuidas vahetada seda teatepulka vanema ja noorema põlvkonna vahel. Ja mä ehkä antaisin tähän yhden neuvon. Ja ma võib-olla annaks ühe nõuande. Vaihtakaa se kapula ennen hautajaisia. Vahetage see teatepulk enne matuseid. Se on helpompi. See on palju lihtsam nii. Nimittäin jos se jää vaihtamatta, Kui see jääb vahetamatta, niin nuorelle kansalle ei jää mitään muuta syliin kuin kasa ongelmia. siis noorele sugupõlvele ei jää midagi muud sülle kui ainult hunnik probleeme. Meillä Suomessa rautatievaunuissa lukee saattaen vaihdettava. Saattaen vaihdettava. Meil Soomes raudteejaamas on kirjutatud mingi soomekeelne lause. Älä anna sen vaunun pysähtyä, vaan yritä vaihtaa se ikään kuin vauhdissa. Ära lase sellel vagunil nagu peatuda, vaid ürita vahetada see siis, kui ta veel liigub. Laita sellainen joustava vaihto, liikkeellä oleva pehmeä vaihto. Tehke selline sujuv, liikuv vahetus. Suurin ongelma tässä vaihto-operaatiossa on. Suurin probleem selles vahetusoperatsioonis on. No nyt on tietenkin kaksi vaihtoehtoa. Nüüd mul on kaks valikut. Onko se nuori kansa Kas see on see noorem sugupõlv vai vanha kansa? või see vanem sugupõlv? Kyllä se on. Vanha kansa on se ongelma. Ilmselt probleem on see vanem sugupõlv. Ja meidän täytyy miettiä, miksi se on niin. Ja meil on vaja mõelda, miks see on nii. Me haluamme säilyttää aina kaiken itsellämme. Me tahame säilitada alati kõik
ise. Me emme haluaisi antaa pois. Me ei tahaks anda nagu ära. Ja meidän pitäisi antaa pois niin kauan, kuin me voimme antaa pois. Kuigi meil tuleks anda nii kaua, kui meil on, mida anda. Mietitään hetki tätä. Mõtleme sellele.